Eli tämä etusivu on tämmöinen ilmakuva, missä ei vielä tämä kartta näy, mutta tässä on tätä yleistä tietoa tästä nähtävillä olosta heti kättelyssä. Eli tämä aika, millä välillä palaute olisi nyt hyvä tänne antaa, ja sitten tästä pääsee heti linkin kautta myös verkkosivulle, missä kaikki kaavaan liittyvät materiaalit ja aineistot on helposti nähtävillä. Eli on ehkä suositeltavaa ensin tutustua tuon linkin takana oleviin materiaaleihin ennen kuin tulee tänne karttapalveluun. Tässä karttapalvelussa on nimittäin semmoinen ominaisuus, että kun sä aloitat sen tekemisen, niin sun pitäisi tehdä se loppuun asti kerrallaan. Eli tämä ei ikään kuin tallenna sun vastauksia, jos sä suljet karttapalvelun. Eli sen kannalta on hyvä niin tietää vähän, että mitä palautetta olet tulossa mahdollisesti jättämään. Mutta toki jos nähtävillä olon aikana tulee lisää hyviä huomioita mieleen, niin voit täyttää kyllä uuden lomakkeen myöhemmin. Ja tämän karttapalvelun kautta voi jättää myös ihan tämmöisiä sanallisiakin mielipiteitä, eli välttämättä kartalle ei ole pakko jättää yhtäkään merkintää, eli tämä on ihan kätevä tapa myös siihen, jos ei halua sinne kirjaamon sähköpostia laittaa. Ja tätä kauttahan ne nimenomaan menee sinne kirjaamoon sitten, kun valmispainiketta painat. Ja tästä pääset linkin kautta myös tutustumaan tietosuojaselosteeseen, eli siihen, miten me täällä käsitellään sitten kaupungilla näitä palautteita. Ja tässä alhaalla on myös kielivalikko, eli täältä saa suomen lisäksi englanniksi tai ruotsiksi tämän kyselyn auki, jos sellainen helpommin luonnistuu. Jes, mennään seuraavalle sivulle. Eli tässä vielä ohjeita tähän lomakkeen ja kyselyn käyttöön ja sen täyttämiseen. Eli siellä ei muuta pakollista tietoa tarvitse antaa kuin nimi ja sähköpostitiedot. Ja sinne sähköpostiosoitteeseen, jonka ilmoitettiin, sinne myös lähetetään kopio siitä myös kirjaamoon lähteneestä vastauksestasi. Ja tässä vielä muistutuksena uudestaan tuo, eli jos vastaaminen jää kesken, niin valitettavasti pitää silloin aloittaa ihan alusta, eli on hyvä tehdä kerralla koko homma kuntoon. Ja tämä toimii myöskin mobiilissa, mutta ehkä on suositeltavaa käyttää tietokonetta, jos se vaan on mitenkään mahdollista. Ja tässä nyt on suositeltu myös tietyn selaimen käyttöä, mutta kyllä tämän pitäisi toimia muillakin. Mutta jos siinä jotain häikkää on, niin sitten välimuistin tyhjentämällä pitäisi kyllä toimia oikein hyvin. Joo, ja tuossa on vielä ohjeet siihen, miten kartalla voidaan liikkua, mutta katsotaan kohta ihan yhdessä, miten se sujuu. Jep, eli tämän jälkeen aukeaa sitten tämä itse karttaikkuna, eli tämä avaa nyt meille tämmöisen otteen Etelä-Espoosta tähän ensimmäisenä. Ja sitten tänne vasempaan laitaan avautuu sitten tämä valikko, minkä kautta mielipide itsessään ikään kuin jätetään. Täällä on heti aluksi myös linkki, mistä avautuu kaavamääräykset tämmöisenä erillisenä otteena myöskin, jos sitä haluaa lukea. Ja siihen kannattaa ehkä tutustua ainakin siinä mielessä, että nämä aiemmin jo mainitut yleismääräykset, jotka koskevat koko kaava-aluetta, eikä niillä ole varsinaista karttamerkintää, niin ne löytyy sitten tämän linkin takaa olevasta dokumentista. Muuten täältä kartalta pystyy availemaan näiden karttamerkintöjen määräyksiä myös ihan tässä karttapalvelussa. Jep. Sitten miten tästä tosiaan liikutaan sitten tässä kartalla. Eli tätä voi lähentää tai loitontaa hiiren rullalla tai sitten käyttämällä sormia, jos olet kosketusnäytöllisessä ympäristössä. Mutta lisäksi täältä löytyy myös tämän mielipideikkunan vieressä tämmöisiä sinisiä ikoneita, niin sieltä löytyy myös plus- ja miinusnapit, joilla pääsee myös eteen tai taaksepäin. Ja lisäksi täällä on sitten vähän erilaisia valikkoja siihen, että miten täällä voi liikkua muuten kuin sillä tavalla, että klikkaa, karttaa ja sitten vetää. Tässä ehkä suosittelen semmoista aika rauhallista tyyliä, eli ensin vasemmalla klikkaa ja sitten rauhakseen vetää. Ja jos te yrittää tehdä samaan aikaan, niin se voi pikkasen tökkeä, mutta tolleen sen pitäisi sujua oikein mallikkaasti. Mutta voit myös etsiä vaikka oman asuinpaikkasi täältä etsi osoitevalikosta. Eli tänne kun kirjoittaa jotakin, me voidaan laittaa vaikka virastopiha 2, niin sitten se löytää täältä, ehdottaa tämmöistä osoitetta ja voit katsoa, onko tämä nyt se, mitä sinä haet, eli Espoon paikka. Jos ei se löydä osoitteella, niin voit kirjoittaa siihen perään Espoo, niin pitäisi auttaa. Mutta tästä kun me klikataan, niin se sitten pompautti meidät tänne Espoon keskukseen. Eli tämä on yksi tapa liikkua täällä. Myöskin tämä pieni nuoli, mikä on tässä vieressä, niin sen pitäisi toimia niin, että kun sitä painaa, sen pitäisi löytää paikka, mistä nyt täytät tätä kyselyä. Eli mä olen täällä
kaupungin virastolla täällä Otaniemessä, niin se löysi mulle tuommoisen kohdesijainnin tuolla, eli sekin voi auttaa. Ja sitten tästä pyöreästä nuolesta, kun klikkaat, niin pääset takaisin tähän aloitusnäkymään. Jep. Sitten täällä on myös annettu yksi vaihtoehto täällä sivuvalikossa, missä voit suuralueen keskukseen kohdistaa kartan. Eli tästä pudotusvalikosta voit valita haluamasi keskuksen ja mennä suoraan sinne. Mä voisin nyt laittaa tuonne vaikka Leppävaaraan palautetta, niin mennään tätä kautta sinne. Eli nyt me ollaan Leppävaaran keskuksessa. Joo. Ja täällä nyt sitten voitaisiin laittaa palautetta. Eli mua ainakin nyt näyttää hyvältä tämä. Tässä on Leppävaara urheilupuisto tällä VU-merkinnällä. Mä voin painaa sitä ja saan auki tämän urheilupuiston määräyksen. Eli sitten voin katsoa, mitä täällä on siitä sanottu. Jos mun mielestä vaikka on tosi hyvä juttu se, että tätä tulee kehittää osana virkistysalueiden verkostoa, niin sitten mä voin laittaa tämän tästä näin ja valita täältä vasemmasta, että tästä pidän suunnitelmasta ja laittaa sen tuonne, jonka jälkeen voin kirjoittaa tänne, että paikka, johon haluan kommentoida, on Leppävaaran urheilupuisto. Tämä on ihan tärkeä tämä nimeäminen, jotta me varmasti tiedetään, mitä on tarkoitettu, jos se vaikka vahingossa lipsahtaa jonnekin sivuun se merkintä. Ja tänne voisin sitten laittaa, että kiva, että on hyvät liikuntapaikat. Näin. Ja sitten mä painan tuosta valmis. Ja sitten tänne ilmestyy tämä mun mielipide. Ja jos tässä joku homma meni pieleen tai haluat vielä täydentää, niin voit painaa tästä, jolloin se aukeaa uudestaan, jolloin voit vielä korjata tai poistaa koko merkinnän. Sitä ei valitettavasti voi siirtää enää sen jälkeen, kun sen on laittanut tuonne. Eli jos menee ihan väärään paikkaan, niin on parempi sitten poistaa ja sitten laittaa uusi. Ja täällä on tosiaan vaihtoehtona, että tästä pidän suunnitelmasta, tästä en pidä suunnitelmassa ja sitten tämmöinen ihan muu kommentti, joiden lisäksi voi myös kirjoittaa ihan vapaasti tähän ikkunaan koko kaavaratkaisua koskevia kommentteja esimerkiksi. Jos vaikka pidät tästä, miltä tämä kaava näyttää, niin voit vaikka kirjoittaa sen tuohon. Ja niin paljon kuin haluat, voit laittaa näitä karttamerkkejä tänne. Ja kuten Heli-Maija aikaisemmin sanoi, niin on tosi tärkeää laittaa myös näitä tästä pidän suunnitelmassa merkkejä, jotta me saadaan semmoinen hyvä kokonaiskuva, että mitkä kohdat on nyt asukkaiden mielestä kohdallaan ja mitkä vaatii vielä jatkokehittämistä. Ja sitten kun olet valmis tämän kartan kanssa, voit painaa tuosta seuraava, jolloin pääset sitten tänne tietokenttäosioon. Eli tosiaan etunimi, sukunimi ja sähköposti on pakolliset tiedot. Muuten sitten kysytään lisätietoja, joita voit halutessasi ilmoittaa. Ja jos kyseessä on jonkinlainen taho, esimerkiksi asunto-osakeyhtiö tai harrastusryhmä tai joku muu porukka, niin voitte tehdä yhteisen mielipiteen tätä kautta ja lisätä nimilistan kaikista ikään kuin allekirjoittajista tuohon. Ja sitten kun on valmista, niin painetaan vain valmis ja sen jälkeen mielipide lähtee kirjaamoon ja omaan sähköpostiisi, jonka olet täällä ylhäällä ilmoittanut.